Korho, huomenna mennään Tampereelle. Sulle tietysti mahtavaa päästä kotikaupunkiin pelaamaan KV:t vastaan. Kerro vähän, mitkä on fiilikset. Kyllähän se tunteita herättää, että pääsee Hakamettaan taas pelailemaan. Tosi hyvällä fiiliksi. Niin kuinka isolta on ollut merkattuna sun kalenteri? No, ei se nyt sillai suuremmin ole. Yksi peli muiden joukossa. Varmaan paljon tulossa perhettä ja kavereita katsomoon. Tuleeko lisää paineita? No ei, ihan kiva juttu se on, että kavereita tulee ja pitää antaa parasta pöytä. Just näin. 6 viime peliin 4 tappioa vetää varmasti vakavaksi. Kerro vähän, mistä kiikasta ja mistä lähdetään purkaa nyt, että voittoja alkaa taas tulla. No, meillä on maalinteonkaan ollut aika paljon nyt vaikeuksia. Ja sillä lailla, että meille tehdään vähän niin kuin pienemmällä hinnalla niitä maaleja ja me joudutaan maksaa tosi iso hinta siitä. Siihen se on nyt vähän kaatu. Mihin pitää erityisesti keskittyä nyt huomenna? Kyllä meidän noita erikoistilanteita. AV on ollut ihan hyvää, mutta YV:tä pitää parantaa. Ja sitten se maalinteko, hyökkäyspeli ja tiivis puolustus, niin eiköhän se sille. Hieno tunnelma tietysti huomenna myös luvassa. Paljon on myyty lippuja, paljon tuossa Jokeri kannattajia Helsingistä katsomaan. Siinä on varmasti kiva mennä siihen Askiin pelaamaan. On ihan varmasti. Että aina hyvä, kun tuo eteläpääty on tuo mukana reissussa, niin tuo hyvää boostia siihen. Kiitoksia. Kiitos.